Töveli, avaa sille ove ja se olikin Christian. Eikä. Mitä sä sanot? Aika oudolta, että se tuli teillä. Christian halusi apua. Eikä mitään muuta. Ei. Kai. Eli se duun juttu oli pelkkä tekosyy. No eikä ollut. Kyllähän se katsoi mun aika pitkää silmiä. Niin kuin millä tavalla? No en mä tiedä. No ainakin mä olin koko loppuilla ihan pökerryksissä. Kiva kuulla, että mä saan sun pään noin pyörryksiin. Siis, vai puhut tästä musta? Kenestä muistakaan? Moi. Moi. Yksi croissantti ja latte, kiitos. Kiitos. Toi oli hyvä. Mut ei mitään. Tää on mun puolesta näillä puheilla selvä. Ei muuta kuin tervetuloa Mooseen. Kiitos paljon. Huomiseen. Huomiseen. Noin, sais tasan 7 €. Saispa uuden työkaverin vai? Taisit saada, joo. Ihan pätevävainen tyyppi. Ja ihan kivan näköinenkin. Tytöt tykkää. Niin, ja miksei pojatkin. Ja noin, ole hyvä. Leirin croissantti. Kiitti. Onks meiltä velkaa? No et mitään, tietenkään. Mut mä kyllä kuulin ihan ikävän jutun Moosessa. Meidän Bilson maikka on siellä nykyään töissä. Ajaa. Eli joudutaan kattoo sen naamaa sitten sielläkin. Mä luulen, että sä olit jo oppinut sietää Christiania. No en mä nyt halua nähdä sitä vapaa-ajallakin. Voisit sä mitenkään sanoa Jerelle, että peruu sen? Tuskin se nyt mua kuuntelis. Kiitti noilla avusta. Mä sain sen duunin.